On täällä yksi lahjoitustavarakin. 6 kapistus. Takana näyttää olevan tommosia. Ja edestä se olisi tommonen näköinen. Ja. Joo, tää on hupi. Mutta tää on tällä vanhalla sisäänmenossa, että mahtaakohan tämmöisen. Kiitoksia lahjoituksesta, niin löytyy adapteria tako. Menikö sen RJ55 vai 45, kun se vähän leveämpi liiti oli. Voi päätyykö. Mutta rumulaitteesta vaan vetää johdonpätkät siihen sitten. Siehän on toinen modeemi, kyllä näitä on. Toinen modeemi, toinen. Pikkuhupi, neliporttinen, sykselli. Ja on ollut ankarissa käytössä Pasiradio kuunnellessa. Yes. Ja täällä on sitten toinen sykseli. Syksälihupi taas sitten, juu. Ja. Vaan niin pitäisi johon saada siinä tommo täällä sisään. Tää on vain neliporttinen tää, mutta pitäisi toimia senkin, ei oo vaan ehtinyt testata jatkopiuhariin 45. Adapteri, jatko, pala. Helvetin käteviä. Jos on monta lyhyttä johtoa. Ja, ei siinä mitään. Tässä toi tuohon esille. No. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.